automoveri pääsi työn touhuun. Langat on justiin asennettu ja tässä on meillä tämmönen aika varjoinen paikka, missä aikanaan kasvoi tosi hyvin nurmikkoja. Tätä nykyään niin meinaa vähän sammaloitua, niin on mielenkiintoinen nähdä, minkälaiseen lopputulokseen se Husqvarna pääsee. Sitten tässä on tien puolella vielä tämmönen erillinen alue, mihin myös vedettiin lanka. Katsotaan miten hyvin se onnistuu nyt sitten leikkuu tässä. Hirviestittävää ei turhaa ääniä pitellä. Ei käytännössä kuulu muuta kuin tuosta renkaiden sähkömoottorista pikkuinen ääni. Muuten on hyvin hiljasta menoa. Se on meillä kivetyksen reunassa. Viime syksynä laitettiin kivetys, niin on vähän hiekasta multaa ja vielä on nurmi noussut tuossa pinnalla. Tässä näkyy hyvin, että kuinka ahkerasti täällä on pyöritty.